Osa numero 3. Jana ja Fana. Katsokaa. Vittu skaalakäsi. Katsokaa. Jännittääkö? Sano vain repliikkisi. Ei huolta. Mitä mä sanon? Oh. No niin. No. Paine kuulkaa. Haluatko kuulla ilon tarinan tässä samassa tilanteessa? Koko ilta jatkuu tähän meininkiin. Niin kuin sanomme, että hän nukkuu tuolla. Tuolla nukutaan, tuollakin nukutaan. He nukkuvat. Salmisen ilta päättyy siihen, että uskaltaako hänen mennä Mersuun, missä pillurait istuu. Se on tuff. He olivat lapsia isänsä nakkipenkillä. Mikä muna? Mulla on oudot ikinä. Älkää naurako minulle, minä olen Stana. Eikö ne ole syntäröitä äänessä oikeesti nyt? Täältä palvelusketteä leikkarilla. Niin parasta. Hakasa rottia kuoli. No niin nähty, no on nähty, no ei osu oikeesti vittu, no on nähty. Hei Juho, tuossa kavereita lokkia tuolla joka puolella. Lentää sen kanssa. Nah. Ota siivet alle ja lentää.